Spontaanien vapaaehtoisten johtaminen poikkeusoloissa. Tämän esityksen tarkoituksena on, että ymmärretään poikkeustilanteessa ilmenevää spontaania vapaaehtoisuuden luonnetta, itse organisoitumista ja sen johtamista, ja että osataan koordinoida spontaanien vapaaehtoisten toimintaa. Tämä perustuu 3 oppaaseen: Disaster-Related Volunteerism, Maintaining the Passion ja Making it Happen, jotka on yhdysvaltalaisia, kanadalaisia ja australialaisia oppaita siitä, miten organisoida vapaaehtoistoimintaa poikkeusoloissa, sekä muutamiin tieteellisiin artikkeleihin. En ole siitä keksinyt mitään, vaan perustan pääosan esityksestä näihin oppaisiin. Suomessahan meillä normaalioloissakin tilanne on se, että 33% osallistuu satunnaisesti vapaaehtoistyöhön, eli siinä mielessä tämmöinen spontaanius ei ole mitenkään poikkeuksellista, vaan se on ihan arkipäivää. Ihmiset osallistuu satunnaisesti silloin, kun se heille sopii. Poikkeusoloissa spontaanien vapaaehtoisten määrä saattaa räjähdysmäisesti kasvaa, ja silloin meidän kysymys on se, että miten tätä toimintaa kannattaa organisoida. Sitä vapaaehtoisuutta spontaaniaan ei pysty estämään poikkeustilanteissa, ja tämän esityksen fokus on siinä, että sitä voi ja kannattaa hyödyntää ja koordinoida, jotta se olisi mahdollisimman hyödyllistä, turvallista ja auttaisi muita ihmisiä. Esimerkiksi Australiassa on ollut isoja metsäpaloja aikaisempinakin vuosina, ja 2009 siellä oli esimerkiksi 22 000 vapaaehtoista sammuttamassa pensaspaloja, ja 2010-2011 tulvissa auttamistöihin rekisteröity 80 000 vapaaehtoista. Eli nämä on todella isoja määriä, kun tapahtuu tämmöisiä isoja luonnonkatastrofeja, ja siellä ihmiset lähtee spontaanisti auttamaan. Se mahdollistaa sen, että me saadaan lisäkäsiä toimintaan silloin, kun on se suurin polttavin tarve. Ja toisaalta se avaa myös sen ikkunan, että me voidaan saada näitä vapaaehtoisia mukaan vakituiseen toimintaan. Ja auttaminen on tärkeää myös niille paikallisille ihmisille ja yhteisöille. He ovat usein ne ihmiset, jotka ensimmäisenä ryhtyvät auttamaan toisiaan ja naapureitaan. Ja on myös tutkittu, että kun paikallisyhteisö on aktiivisesti mukana auttamistoiminnassa, niin se yhteisö myös toipuu nopeammin, jolloin meidän on tärkeää tukea sitä, että nämä ihmiset, jotka ovat sen katastrofin tai tilanteen keskellä, itse pääsevät toimimaan. Uudessa-Seelannissa 2011 öljytankkeri Rena kaatui ja öljyvuoto pilasi ison alueen rannikkoa, joka oli perinteinen alkuperäisasukkaiden asuinalue. Ja tässä on sellainen tilanne, että muilla uusseelantilaisilla, eurooppalaistaustaisilla ei oikein ollut asiaa tälle alueelle, koska se oli tämän alkuperäiskansan tämmöistä omaa aluetta. Ja siinä on tiettyjä jännitteitä näiden kansanryhmien välillä. No, nyt tämä tankkerionnettomuus jollain tapaa ylitti tai sivuutti nämä jännitteet siten, että yhtäkkiä ihmiset olikin tervetulleita tälle alueelle auttamaan putsaamaan tätä rantaa, ja sehän oli valtava katastrofi näiden alkuasukkaiden toimeentulolle ja sille toiminnalle siinä ympäristössä, kun se ranta oli täysin öljyn peitossa. Eli poikkeustilanteissa myös ylitetään tämmöisiä normaalia kanssakäymästä hidastavia tai estäviä sosiaalisia käytänteitä. No, se vapaaehtoistoiminta siellä oli pitkälti viranomaisten ja järjestöjen koordinoimaa, vapaaehtoisesti rekisteröitiin, heidät koulutettiin öljyn puhdistamiseen ja se oli tämmöistä säännönmukaista toimintaa. Nyt kuitenkin se, mitä kävi, oli, että joukko nuoria olisi halunnut lähteä mukaan auttamaan siellä, putsaamaan niitä rantoja. Heillä oli vahva halu auttaa siinä, mutta järjestöt, viranomaiset sanoivat, että tämä ei käy. Nuoret on liian nuoria, kokemattomia, ei osaa, on turvallisuusriski päästää näitä nuoria mukaan sinne rannalle. Ja viranomaiset sanoivat, että ei käy. Järjestöt sanoivat, että ei käy, pysykää pois, menkää kouluun. No nämä nuoret ei sitä oikein tykänneet. Ne sanoivat, että pitäkää tunkkine, me mennään sinne joka tapauksessa. Ja niin ne meni. Ja se, mitä ne teki esimerkiksi, oli, että ne järjesti ison tämmöisen installaation sinne rannalle näistä jätesäkeistä ja muista, joka näkyy korkealle ilmaan, ilmakuvissa, ja siitä tuli itse valtava sosiaalisen median ilmiö.
Venäjällä 2000-luvun alussa oli isoja metsäpaloja ja tuolloin Venäjällä hakkerit, tietokonenörtit pisti pystyyn semmoisen Usahidi-alustan, joka auttoi koordinoimaan avun tarvitsijoita metsäpaloalueilla ja apua. Eli ihmiset saattavat kirjoittaa, että tällä paikalla tarvitaan tällaista apua, jolloin sitten joku toinen jossain muualla saattoi netin kautta katsoa, että hei, tuolla tarvitaan apua ja toimittaa se sitten oikealle paikalle. Tämä Usahidi-ohjelma on itse asiassa peräisin Afrikasta, ja siinä oli muutama venäläinen tietokoneosaaja, koodari, jotka sitten käänsivät tämän ohjelman venäjäksi ja asensivat sen käyttöön. Eli itse tämmöinen spontaani vapaaehtoistoiminta saattaa myös ylittää ihan rajoja ja olla tämmöistä pyritään globaaleja resursseja. Venäjällä tähän ilmiöön liittyy myös se, että viranomaiset kielsivät vapaaehtoisia menemästä tänne metsäpaloalueelle, koska se oli vaarallista ja saattoi haitata viranomaisten pelastustöitä. Mutta ne vapaaehtoiset joka tapauksessa meni, eli tähän spontaaniin vapaaehtoistoimintaan voi myös liittyä ristiriitoja viranomaisten kanssa ja myöskin riskejä. Jos katsotaan, miten spontaani vapaaehtoistoiminta syntyy, niin sen ytimessä on merkitystilanne, jonka vuoksi toimintaa tarvitaan nyt. Metsäpalot, tulvat, koronakriisi, turvapaikanhakijavyöry 2015. Tämmöinen niin isot ilmiöt, jonka vuoksi on välittömän toiminnan tarve. Usein se toiminta alkaa yhden tai muutaman henkilön aloitteesta. Nämä on usein sellaisia henkilöitä, jotka ovat hyvin verkostoituneita omassa yhteisössään. Ja heidän ympärillä alkaa kertyä sellainen osaavien ihmisten verkosto. Tässä sosiaalisella medialla on keskeinen tämmöinen merkitys, nimenomaan se, että se on viestiväline nopean toiminnan organisaatiossa. Se ei ole, ja enemmän kuin viestintää, niin se on keskustelualusta. Se on alusta, joka yhdistää nämä ihmiset toisiinsa. Se mahdollistaa sen, että ihmiset voi löytää toisensa, keskustella, tehdä päätöksiä ja jakaa resursseja. Ja tämmöisessä spontaanissa vapaaehtoistoiminnassa painopiste on tekemisessä. Tehdään nopeasti asioita. Ei istuta ja suunnitella, vaan mennään ja tehdään. Hands on, kädet saveen. Ja mieluummin vaikka mokataan, tehdään uudestaan, opitaan siinä. Ja ehkä jopa tuollain uudella tavalla, toisella tavalla kuin perinteisesti on totuttu. Niin sen saattaa liittyä tämmöinen myöskin uutuuden viehätys ja mielenkiinto, tehdä uudenlaisia asioita. Ja koska se ei ole järjestäytynyt, siellä ei ole hallitusta tai jotain johtavaa tasoa, joka päättää, niin se vapauttaa ihmisiä toimimaan. Ihmiset, jotka osallistuivat tällaiseen toimintaan, sanoivat, että ihanaa oli se, että voi vain tehdä. Ei tarvinnut kysyä lupia. Ei ollut ketään, jotka kysyä lupia, jolloin ihmiset ottaa enemmän vastuuta, enemmän osuutta siinä toiminnassa, koska voi vaan tehdä. Tämä on mielenkiintoinen tilanne, että vaikka niin kuin perinteinen yhdistys, hallitus tai toiminnanjohtaja, niin vaikka he kuinka tukee sitä toimintaa, niin mulle on herännyt se kysymys, että voivatko he pelkällä olemassaolollaan itse muodostaa jonkun pienen kynnyksen, minkä takia toimintaa jää tapahtumatta, koska näissä spontaaneissa tilanteissa, kun tätä ei ole, niin ihmiset ottaa vahvemmin sen toiminnan. Mutta samaan aikaan se tapahtuma on tässä niin tavallaan luovan kaaoksen ja järjestyksen välimailla. Tapahtuu paljon samaan aikaan, se voi olla kaoottista, siellä ei ole välttämättä järjestystä, välillä voi olla vähän enemmän järjestystä, mutta siinä tasapainoilla sen luovan kaaoksen ja järjestyksen välissä. Mitä sitten on spontaanien vapaaehtoisten johtaminen? On hyvä huomata, että spontaania vapaaehtoisia ei voi estää, koska yleensä ihmiset, jotka ovat jollain alueella, jos tapahtuu joku katastrofi, onnettomuus, niin ne on ensimmäisenä paikalla, koska he ovat siellä jo. Ja ne havaitsevat niitä tarpeita nopeammin kuin ulkopuoliset toimijat, koska heillä on sen oman alueensa ja sen verkostojen tuntemus. Ja tämä spontaanius ja järjestäytymättömyys on vahvuuksia, joiden avulla nämä ryhmät pystyvät tuottamaan uudenlaisia ratkaisuja, koska niillä ei ole sitä annettua toimintamallia ja koulutusta taustalla. Nämä spontaanit vapaaehtoiset voi olla hyödyksi tai sitten ei. Joka tapauksessa aina kannattaa lähtökohtaisesti arvostaa sen paikallisten toimintaa ja tunnustaa se, että on vaihtoehtoisia tapoja. Ja tämä on välillä vaikeaa meidän viranomaistoimijoille. Esimerkiksi kun oli tämä turvapaikanhakijakriisi ja ruvettiin
pistämään kotimajoitusverkostoa pystyyn, että turvapaikanhakijat voisivat majoittua koteihin laitosten sijaan. Ja tämä oli spontaania, itseorganisoituvaa toimintaa, niin viranomaisten oli vaikea ottaa sitä kiinni, kun ei ollut yhtä henkilöä, joka esimerkiksi edustaisi koko organisaatiota, voisi antaa määräyksiä ja lupauksia organisaation puolesta. Tavallaan tämmöisissä rajapinnoissa tulee sitten tämän spontaanin toiminnan kanssa vaikeuksia. Nämä spontaanit vapaaehtoiset täyttää myöskin tarpeita, joita viranomaiset ja järjestöt ei välttämättä ole tunnistaneet tai ehtineet tehdä. Tämähän on sama järjestötoiminnan historiassakin, että järjestöt on kautta aikaan tunnistaneet tarpeita ja toimineet, täyttäneet sellaisia tarpeita, joita viranomaiset eivät vielä tee, vaikkapa neuvolalaitos Suomessa. Ne ei välttämättä silti ole vastakkaisia näille viranomaistoimijoille, vaan ne yleensä täydentää niitä. Spontaania toimintaa yleensä ei myöskään voi estää. Ihmiset toimii, jos ne haluaa ja kokee sen tärkeäksi. Joten sen takia johtajien, ja tässä johtajilla viittaan sekä niin kuin järjestöjen toimintaan johtavien vapaaehtoistoiminnan koordinaattoreihin, että myöskin sitten viranomaistoimijoihin, pitää päättää, millaista spontaania toimintaa ne haluaa rohkaista. Meillä on 3 erilaista tapaa johtaa ihmisiä erilaisissa tilanteissa. Meillä on helppoja kesyjä ongelmia, sellaiset, jotka toistuu usein, mutta me voidaan muotoilla prosessi, jota voidaan toistaa. Tyyliin matkalasku tai kun tullaan johonkin projektikokoukseen, niin mitä vaiheita meidän pitää käydä läpi. Selkeä prosessi, joka auttaa meitä tekemään tasalaatuista suoritusta. No, sitten on kriittinen tilanne. Meillä on tulipalo, ihmiset pitää nopeasti saada ulos. Aikaa ei ole, pitää antaa vastaukset ja ohjeet, käskyttää, koska on parempi, että tehdään jotain kuin ei mitään. Tai me tullaan johonkin tapahtumaan, me ollaan vähän myöhässä, nyt pitää äkkiä saada esittelypöytä ja teltta pystyy, niin siinä ei paljon keskustella, vaan hyvin nopeasti tapahtuu tehtäväjako ja pistetään hommat pystyyn. Mä olin kerran kuuntelemassa erään palo- ja pelastustoimen johtajan luentoa, ja hänellä oli tämä kriittinen tilanne komentamismalli niin syvällä ytimessä, että kun hän piti esitelmääkin, niin hän puhui lyhyitä lauseita selkeästi, kuin hän olisi antanut koko ajan käskyjä. Ja näissä poikkeustilanteissa, kun on kriittinen tilanne, tämä on erittäin hyvä malli, mutta sitten kun me ollaan tavanomaisessa toiminnassa, tai kyse on siitä, niin kun meillä on enemmän aikaa, kyse on toimijoiden motivaatioista, niin se käskyttäminen, kontrolli on itse parhaimpia tapoja tuhota ihmisten motivaatiota. Jolloin useimmissa tilanteissa me ollaan kuitenkin siinä, että me johdetaan esittämällä kysymyksiä, tukemalla ihmisten yhteistyötä. Tilanteessa, jos johtaja yksin ei pysty hallitsemaan, vaan me tarvitaan sitä yhteistyötä, jotta me päästään eteenpäin. Ja tämä on nyt spontaanien vapaaehtoisten kanssa olennaista, että heitä ei voi hallita, heitä ei voi käskeä. Meidän pitää keskustellen löytää tapoja päästä eteenpäin. Ja meillä on myös riskejä, jotka liittyvät näihin spontaaneihin vapaaehtoisiin. Kuten mä tuossa aikaisemmin viittasin Venäjän tilanteeseen, niin esimerkiksi Meksikossa vuonna 1985 oli maanjäristys, jonka jälkeen ne paikalliset vapaaehtoiset siellä kaivoivat raunioista 800 ihmistä oman henkensä uhalla. 100 pelastujaa menehtyi siinä. Eli tämä ei suinkaan ole vailla riskejä. New Yorkissa 2011, kun kaksoistornit sortu, monet vapaaehtoiset pelastajat saivat jälkikäteen henkisiä oireita, stressiperäisiä traumareaktioita. Eli tämä on hyvä ottaa huomioon, kun me lähdetään esimerkiksi järjestönä tukemaan ja ohjaamaan tämmöistä spontaania vapaaehtoistoimintaa. Ja riskien hallintaa voidaan tehdä niin, että me tiedotetaan siitä tehtävän luonteesta, toimintaympäristöstä ja millaisia vapaaehtoisia me tarvitaan. Tällöin todennäköisyys on se, että me osutaan ja voidaan löytää sellaiset ihmiset, joilla on sellaisia ominaisuuksia, jotka pärjää siinä tehtävässä. Vapaaehtoisten haastattelu voi tulla kyseeseen, osaamiskartoitus, ohjaus erilaisiin tehtäviin sen osaamisen taustan ja tarpeen mukaan. Tässä kun meillä on kokeneempia vapaaehtoisia, niin me voidaan käyttää näitä spontaaneja vähemmän kokeneita vapaaehtoisia korvaamaan heitä semmoisissa yksinkertaisissa tehtävissä ja vapauttaa nämä kokeneemmat vaativampiin johtamisen, koordinoinnin ja semmoisiin tehtäviin, joissa heidän järjestötuntemuksensa esimerkiksi on olennaista. Eli tässä mielessä nämä spontaanit voi toimia tämmöisenä täydentävänä voimana ja heidän kouluttamisensa myöskin sitten siihen johtamiseen, muiden vapaaehtoisten koordinointiin,
niin moninkertaistaa sitä organisaation koordinointiresurssia. Pikakoulutusturvallisuuteen nyt korona-aikana tulee esimerkiksi just nämä, miten lähelle mennään, miten pidetään hygieniasta huolta, käsienpesu, suojaukset, suojavarustus ja niiden käyttökoulutus. Eli jos toimitaan semmoisten herkkien ryhmien kanssa tai tilanteissa, jossa on mahdollisuus vaikka altistua, niin tämä koulutus pitää ehdottomasti sitten järjestää näille vapaaehtoisille. Tässä on kuvattuna tämmöinen polku vapaaehtoiselle, kun he tulee spontaanisti tämmöisen vapaaehtoistoiminnan koordinoinnin kautta lähtee sinne tehtävälle. Tämä on noiden oppaiden perusteella muotoiltu. Niin totta kai ensimmäiseksi vapaaehtoisen haastattelu selvitetään, mitä hän osaa, mikä hänen kiinnostuksensa ajankäyttö on. Haastattelijan tulee tietää, minkälaisia tehtäviä on tarjolla. Ja sitten tulee se, että jos on tarpeen valikoida, ketkä vapaaehtoiset menee minnekin. Sanotaan, että kaikkia me ei voida vaikka lähettää auttamaan vanhuksia, jotka on korkeassa riskiryhmässä, niin silloin näitä tehtäviä ei tule laittaa siten, että vapaaehtoinen heti suoraan näkee sen, vaan ne on jossain koordinaattorilla näytöllä ja koordinaattori näkee ja voi ohjata sinne. Tämän takia, että me suojellaan niitä autettavia ja myöskin sit pidetään huolta näistä vapaaehtoisista. Ja vapaaehtoiset tulee kirjata rekisteriin ja mahdollisuuksien mukaan myös kutsua jäseniksi. Rekisterin kirjaus on myös sen takia tärkeää, että jos vaikka tulee jotain jälkioireita tai jotain muuta, niin meillä on keino tavoittaa ne, jotka ovat olleet meidän toiminnassamme mukana. Sen jälkeen tulee turvallisuuskoulutus, mahdollinen tehtäväkohtainen lisäkoulutus. Nämähän voi olla siis tyyliin 10 minuuttia, puoli tuntia, osa voi olla netissä. Näitä ei tarvitse mitään massiivisia olla, mutta tavallaan se prosessi on tämä. Ja sitten joku tapa, jolla me voidaan tunnistaa se vapaaehtoinen, onko se liivi, onko se nimikyltti, joku muu tämmöinen, jotta me tiedetään ja myöskin autettavat tietää, että okei, tässä on nyt tämän järjestön vapaaehtoinen. Ja tämä on tärkeää nyt turvallisuuden kannalta, että paikkatietoja ei julkaista. Me ei kerrota, missä apua tarvitaan, me ei kerrota avunsaajien osoitteita, vaan se koordinaattori tai koordinaattorit muodostaa sen organisaation, jonka kautta tehtävät välitetään, ihmiset ohjataan sinne avunsaajille. Tämä siis sen turvallisuuden takia. Ja myöskin se, että varmistetaan, että esimerkiksi tule päällekkäisyyksiä viranomaistoiminnan kanssa tai muuta tällaista. Lopuksi vielä viestintää lyhyesti. Kun tilanne on päällä, viestitään siitä, että minkälaista apua tarvitaan. Kuten sanoin, se auttaa ohjaamaan, että me saadaan oikeanlaisia ihmisiä paikalle tai oikeanlaista tavaraa. Jos me halutaan kerätä materiaaliapua, kuten vaikkapa 2015 kerättiin vaatteita turvapaikanhakijoille, hygieniatarvikkeita, kännyköitä, niin silloin me halutaan kertoa, että me tarvitaan housut koossa 150 senttiä, kengät numero 42. Että me saadaan sitten näitä. Se on iso ongelma tulee siitä, kun avun tahtoiset ihmiset lahjoittaa tavaroita, joita me ei tarvita, ja silloin organisaation aika menee ihan väärin asioihin, kun me koitetaan päästä eroon niistä tavaroista. Minne voi ilmoittautua? Se voi olla myös netissä, tai se voi olla sitten paikan päällä oleva keskus. Nyt korona-aikaan se voisi hyvinkin olla sitten virtuaalinen ilmoittautuminen. Miten tavoitetaan avun tarvitsijat? Eli myöskin se, että tässä on ollut ongelmana, että nyt moni paikka on esimerkiksi lähtenyt vapaaehtoisesti haluaisi auttaa viedä ruokakasseja, mutta me ei saada kiinni niitä vanhuksia, jotka tätä apua tarvitsee. Eli tässä kohtaa pitää myös viestiä siitä, että hei, me voidaan auttaa teitä, soittakaa meille tai ottakaa meihin yhteyttä, kertokaa missä te olette, mitä apua te tarvitte. Ja sitten totta kai kerätään ne yhteystiedot. Viestintäkanavat on toinen juttu, mitkä toimii, mitkä tavoittaa ne ihmiset siellä paikan päällä. Onko se sosiaalinen media, onko se paikallisen kaupunginosa-yhdistyksen tai jonkun muun toimijayhdistyksen kautta. Sähköposti, ilmoitustaulut, paikallislehti, mitkä mediat toimii, mitä ihmiset käyttää. Tämähän on sitä normaalia vapaaehtoistoiminnan rekrytoinnin asiaa, että meidän pitää tuntea ne kanavat, joita me käytetään. Ja mitkä niistä on mahdollisesti poikkeusoloissa käytössä. Ja miten me tavoitetaan sen alueen muut yhdistykset ja toimijat, jotta me voidaan toimia koordinoidusti, lisätä resursseja ja tarvittaessa ohjata toimijoita aina sinne, mihin heidän toimintatapansa tai avun tarpeensa sopii. Eli se verkostoituminen alueen muiden yhdistysten toimijoiden kanssa on
olennaista. Jälkitoimet. Kiitosviesti. Kun loma on ohi, kiitetään vapaaehtoisia ja kerrotaan, mitä heidän työllään on saatu aikaan. Kysytään palautetta, jotta me opitaan seuraavaa kertaa varten. Kutsutaan jäseneksi ja toimintaan mukaan. Seuraava tapahtuma on tällöin ja tällöin. Tervetuloa mukaan. Tai jos haluat tulla purkamaan kokemuksia, järjestetään vaikka työnohjausta tai muuten tämmöinen tapahtuminen. Tai kiitetään, järjestetään vaikka joku tarjoilu. Mitä sitten onkaan. Ja kutsutaan jäseneksi mukaan, liitetään sähköpostilistalle, jos siihen on muistettu kysyä lupa. Jos vielä lopuksi lyhyesti katsotaan tutkimukseen vapaaehtoisten sitoutumisesta, mikä auttaa siinä, on tyytyväisyys tehtävässä. Ne on päässyt tekemään asiaa, jota he osaa, joka on heille mielekäs, sopii heidän ajankäyttöönsä. He tietää tehtävän, paikan, toimintaympäristön ja ajoituksen. He on ryhmääntyneet, sitoutuneet organisaatioon. Myöskin se, että jos on sosiaalinen normi auttaa ja osallistua toimintaan, niin se tukee sitä, että me halutaan tulla uudestaan. Eli kun me puhutaan että okei, nyt mä kävin, mä voin tulla ensi kerralla uudestaan. Mun on tuttu, joka käy Sodankylän elokuvajuhlilla joka vuosi. Tavallaan kerran vuodessa hän tekee sen vapaaehtoisporukan kanssa toiminta-asiat. Kontaktit järjestäjiin. Itse asiassa monissa näissä tutkimuksissa nousee esille, että hyvä lämmin suhde vapaaehtoistoiminnan koordinaattoriin tai siihen johtajaan sitouttaa tosi paljon. Eli siinä se henkilökohtainen kontakti, ihmisten tunteminen on merkityksellistä. Ja sitten myöskin organisaation läpinäkyvyys, esimerkiksi tieto varainhankinnan tuloksista niin kuin normaaliolosuhteissa tai toiminnan tuloksista varmaan yleensäkin, niin se auttaa huomaamaan sen toiminnan tuloksellisuutta ja mielekkyyttä